sinä nuori kymittaaelainen. Tiesitkö, että ensi vuonna vietetään Kemionsaaren 700-vuotissynttäreitä? Vanhin säilynyt asiakirja, jossa Kemion nimi, In Kymittae, mainitaan, on vuodelta 1325. Eli ensi vuonna tästä on kulunut 700 vuotta. Toki varmaa on, että ihmiset ovat asuneet ja tehneet työtä täällä jo myös paljon ennenkin sitä. Kemionsaaren tarina on pitkä ja kiehtova. Nyt vuonna 2025 juhlimmekin kemionsaarelaista elämää iloineen ja suruineen, seikkailuineen ja salaisuuksineen yli 700 vuoden ajalta. Ja juuri teidät, eli kaikki kymittaelaiset lapset ja nuoret, on juhlan kunniaksi kutsuttu mukaan suureen fanfaariin 700! Homma menee näin. Fanfare 700 on koko kouluvuoden pituinen projekti, johon kaikki kemionsaarelaiset koululaiset jollain tapaa saavat osallistua. Projektissa on 3 vaihetta. 1. Syksy. Luodaan ihan uusi laulu. 2. Talvi ja kevät. Harjoitellaan ja valmistellaan. 3. Toukokuu. Fanfare 700 konsertti. Tämän Fanfare 700-projektin ideana on, että jokainen saa osallistua. Jotkut laulavat jättikuorossa ja toiset taiteilevat kuvia ja kuvitelmia näihin fanfaareihin ja lauluihin omissa kuvataidetyöpajoissaan. Kaikki saavat myös antaa ideoita yhteiseen uuteen musiikkikappaleeseen. Lisäksi halukkaiden joukosta arvotaan joka alakoulusta mukaan pieni joukko, jotka pääsevät työstämään yhteisten ideoiden pohjalta uutta musiikkikappaletta lauluntekijän kanssa. Ja lopulta kaikki pääsevät kokemaan suuren Fanfare 700 kuorospektaakkelin! Mutta nyt kerron teille tarkemmin ensimmäisestä vaiheesta. Eli ensimmäinen yhteinen tehtävämme on luoda yhdessä ihan uusi Kemionsaari-aiheinen laulu. Mutta mikä on Kemionsaari? Tämä laaja saaristokunta ulottuu aina Bengtskärin majakalta Strömman sillalle, ja sen historia on ollut pitkä ja kiehtova. Ihmiset ovat tehneet työtä, syöneet, levänneet, rakastuneet ja raivonneet näillä saarilla jo reilusti yli 700 vuotta. Joidenkin heistä tarinoita on taltioitu esimerkiksi Saagalundin museoiden kokoelmiin, mutta suurin osa tarinoista on haipunut ihmisten mukana unholaan. Varmaa on, että jokainen näiden seutujen asukas eri aikoina olisi kuvaillut Kemionsaarta ihan omalla tavallaan. Jokaisella on ollut joku oma tärkeä paikka tai muisto Kemionsaarelta. Missä lepäsi mieluiten hiittisten Kyrkkusundin viikinkikauppias? Missä taas seikkaili Högstoran saaren kejsar Fina? Missä kummitteli Taalin tehtaan Svartadamen? Entä mikä puolestaan oli valtakunnan kansleri Axel Oxenstiernan lempipaikka? Nyt on tullut sinun vuorosi. Seuraavaksi tarvitsemme juuri sinun ajatuksiasi Kemionsaaresta uutta laulua varten.
Millainen Kemiönsaari sinun mielestäsi on? Millaisia asioita juuri sinä haluaisit nostaa esiin kotikunnastasi? Mikä on sinun lempipaikkasi Kemiönsaarella? Mikä on sinun lempimuistosi Kemiönsaarelta? Opettajasi tulee luokassa keräämään ajatuksianne ja ideoitanne uutta laulua varten. Kaikki antamanne ajatukset ja ehdotukset luetaan tarkasti ja säilytetään. Kannattaa siis vastata ihan kunnolla ja huolella. Kaikki yli 600 ehdotusta eivät tietenkään mahdu mukaan uuteen Kemiönsaari-lauluun sellaisenaan, mutta kaikki ne huomioidaan, kun laulua työstetään. Antamasi ajatukset saattavat myös päätyä ideoina mukaan suuren kuurokonsertin kuvituksiin. Tästä alkaa fanfaarseikkailu.